naurettavaksi, siis täysin naurettavaksi. No niin tekee. Mut kuule hei, mä oon taas keksinyt semmoisen ikiliikkujan, joka pelaa siis vuoren varmasti. Ai oot keksinyt vai? On joo, kato se on semmonen, että on niinku iso pyörä. Ja kuule, sit nyt on... loppu ikiliikkujan keksimiset tässä firmassa. Täällä korjataan autoja tai keksitään jotakin hyödyllistä. Ai hyödyllistä vai? Niin. Aha, no kuule, oon mä keksinyt semmoistakin. Mä oon nimittäin keksinyt säädettävän painon. Ai, no mikä se semmonen on? No tuu tsiikkaan. Näet sä? Tässä on tavallinen kilon paino. Niin. Mutta täällä painon pohjassa on painonsäätöruuvi. Kato, kun mä säädän siihen tommosen 5 kiloa. No niin, nyt se on 5 kiloa. Nyt pannaan pikkusen lisää vielä siihen. Oho, nyt meni pikkusen liikaa. Otetaan vähän liikoja pois. No niin, nyt se on semmosen 30 kiloa. No, mitä sanot? Hemmetti. Miten sä tommosia osaat keksiä? Mä oon käynyt keksimiskurssin ja nyt mulla on menossa hypnotisointikurssi. Näet, kuinka opin hypnotisoimaan? Hitto, sulla on joka päivä uusi kurssikirja kädessä. Joo, kato, mun periaate on käy kurssi päivässä. Ja Uno opiskelee myös hirveän ahkerasti.